Tumalau utah. Vai vitu. No mitä helvettiä? Jumalauta! Voi vittujen kevät! Aino helvettiin. Sahtana! Mene säkin kotiis. Jumalauta!
Voi saatana! Ei jaksa kattoo sun naamaas. Perkele! Voi vittu! Helvettiä! Vitu mulkku! Jumalauta! Vitu mulkku! Vittujen kevään! Painu helvettiin! Haista paska! Haista vittu! Painu helvettiin. Vitun dorka! Haista helvettiä!
Ei saatana! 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 Mene säkin kotiin. Haista paska!